Mikä on Business Event Finder? Business Event Finder on kätevä työkalu monille toimialoille, joilla on yhteisiä kaikille avoimia markkinointitapahtumia ympäri maailmaa. Tämä työkalu on suunniteltu erityisesti palvelemaan suoramarkkinointitoimialan itsenäisiä jälleenmyyjiä. Liiketoimintaesittelyn ja koulutusten tiedottaminen liiketoiminnan kasvun kannalta on kaikkein tärkein asia. Ja omasta kokemuksesta tiedän, kuinka haasteellista on löytää ajan tasalla olevat tiedot nopeasti, esimerkiksi toiselta paikkakunnalta tai puhumattakaan ulkomailla olevista tapahtumista. Event Finder kokoaa helposti kaikki tapahtumat maailmanlaajuisesti ja reaaliaikaisena. Yleensä tapahtuman promoamiseen jää aivan liian lyhyt aika, koska tapahtumatietoja ei vain yksinkertaisesti ole saatavilla. Tällä hetkellä yritysesittelystä tiedottaminen on pirstaloitunut sähköposteihin, WhatsApp-ryhmiin ja Facebookiin. Event Finder säästää kaikkien aikaa. Pieni vuosimaksu maksaa itsensä takaisin ensimmäisen viikon aikana tehokkaampana tapana suunnitella omaa markkinointia. Ja juuri tähän Event Finder on loistava työkalu ja hyvä ratkaisu. Tapahtumat on helppo listata tietokantaan aikajärjestyksessä ja Google Mapsin avulla myös havainnollisesti helposti kaikkien nähtävänä ympäri maailmaa maailmanlaajuisesti. Palveluun voi lisätä erilaisia kategorioita. Niitä voi lisätä niin paljon kuin haluaa ja niihin voi myöskin laittaa erilaisia alakategorioita. Ja karttapinnien mukaan pystyy myöskin erottelemaan sitten nämä alakategoriat ja pääkategoriat. Ja yhdellä silmäyksellä voi nähdä kyseisen päivän ja kaikki tulevat lähitapahtumat kerralla sekä myöskin karttaa listattuna. Kun klikataan tapahtumaa tarkemmin, saadaan auki tapahtuman pikainfo ja klikkaamalla sieltä otsikkoa saadaan kyseinen tapahtumainfo-ikkuna auki. Ja tässä kyseisellä tapahtumalla esimerkiksi voi lisätä 10 erilaista kuvaa tähän slideriin, joka pyörii tässä näytöllä. Ja sen lisäksi täältä löytyy sosiaalisen median painikkeet, jakaminen eri kanavissa. Myöskin voit laittaa sen suosikkeihin. Ja kaikki tapahtuman yksityistiedot myöskin löytyy tästä helposti. Kaikki tapahtuman yksityiskohdat löytyy täältä: päivämäärät, kellonajat, osoitteet. Ja tämän voi myöskin kätevästi tästä suoraan lähettää sähköpostilla eteenpäin. Sen lisäksi täältä löytyy myöskin tämä kuvagalleria erikseen. Ja tosiaan 10 kuvaa tähän mahtuu. Täältä löytyy myöskin nopeasti karttalinkki, missä tämä kyseinen tapahtumapaikka sijaitsee, ja tätä pystyy sitten tästä zoomaamaan. Ja myöskin tapahtumasta voi jättää sitten oman arvion, joka on siellä käynyt, ja laittaa sitten luokituksen kyseiselle tapahtumalle. Tämä palvelun käyttöönotto vaatii, tässä on pieni käyttömaksu, 20 € vuositasolla, eli 12 kuukautta, ja sillä pääsee sitten kirjautumaan tähän palveluun. Ja painamalla tämä Add Listing, ja tämä sitten kirjautumisen jälkeen, maksun jälkeen tämä valikko on pikkasen erinäköinen, mutta periaate tapahtuu aivan samalla tavalla kuin tässä demo-versiossa. Eli tämä on hyvin yksinkertainen, kuinka tänne lisätään tämä tapahtuma. Tässä voi olla joko tämmöisiä toistuvia tapahtumia tai kertaluontoisia tapahtumia, ja sillä annetaan alkamisaika, loppumisaika, ja sen jälkeen voidaan kirjoittaa tätä vapaata tapahtuman kuvausta tähän. Ja tietenkin annetaan tämä otsikko tälle. Sen jälkeen on tietenkin tärkeää nettipuolella, kun ollaan, että tässä on näitä avainsanoja, eli mistä voi
mahdolliset prospektit verkosta löytää tämän kyseisen tapahtuman. Sen lisäksi tässä voi valita itse luomia kategorioita. Ja tänne on laittanut muutamia mallikappaleita. Ja sen lisäksi lisätä tämä kyseinen tapahtumapaikan osoite, jolloin kun tähän kirjoittaa tämän osoitteen, laitamme vaikka tähän Aleksanterin katu Helsinki. Se hakee automaattisesti sitten tuolta Google-kartalta tämän oikean paikan. Ja joskus tässä jää tämä, että se ei tunnista tätä maakuntaa, niin tämä sitten voidaan manuaalisesti tähän syöttää. Ja sen jälkeen tämä löytyy täältä kartalta tämä kyseinen paikka. Se antaa myöskin suoraan GPS-tunnistimet tänne, jotka pystyy sitten laittamaan suoraan esimerkiksi GPS:ään, jos ajoreittiä haluaa. Tästä pystyy myöskin katsomaan, minkälainen joko tästä ihan satelliittikuvasta tai sitä peruskarttaa. Tarkempia tietoja pystyy antamaan, yhteystietoja, sähköpostia, nettiosoitteita, sähköisiä linkkejä ylipäätään sekä tietenkin nämä sosiaalisen median jakokanavat tänne. Ja YouTuben kautta pystyy upottamaan tänne myöskin videon. Jos haluaa vielä antaa jonkun erikoisen tarjouksen tänne, niin tähän pystyy myöskin sitten jonkun oman tarjouksensa tähän laittamaan. Tämä tukee kaikkia yleisimpiä kuvamuotoja. Ja yksinkertaisesti tämä kuvan raahaminen tähän Select Files -laatikkoon, niin sillä pystyy lisäämään tähän näitä kuvia. Ja kun hyväksyy nämä käyttöohjeet tässä, niin pääsee sitten lisäämään aina tämän kyseisen tapahtuman. Eli tämä on hyvin yksinkertainen käyttää tämä meidän palvelu. Ja tämä on siinä mielessä erittäin kätevä, koska tässä tosiaan sitten pystyy muutkin yrityksen jälleenmyyjät useasta eri maasta myöskin lisäämään sitten näitä tapahtumia, ja sillä tavalla tämä palvelee kaikkia jälleenmyyjiä maailmanlaajuisesti ja pystytään työskentelemään myöskin niin kutsuttua crossline-työskentelyä tehostamalla myöskin sitä omaa toimintaa kasvattaa. Kiitos ajasta, ja lisätietoja voi laittaa mulle Facebookiin heidiardi tai sitten sähköpostia heidiardi@gmail.com.